Young, 3:14.
Oh, no niin. No niin. Mihin tilille sä striimaat? Twitch. Niin, mutta mihin tilille? Onko se Eppo oma vai? 10. Okei, okay, joo. Eli ihan se oma. Joo. Joo, mä vaan linkkaan muijalle sen, se näkee yövuoron kattoon. Joo. Täytyy heittää itekin linkki tonne muille ukkeleille. Me saa veikkailla sit, kumpi meistä mällää auton tällä kertaa. Joo, no. Ei sillä mitään väliä, kunhan viedään joku Iberiana mukana, niin kaikki on ok. Mm. Ja vittu, no ehkä mä odotan, että sä linkkaat sen. Joo, mä just painoin just. Joo. Jaha, ja sit mennään. Ai jaha. Mikä se lopputulema oli? Kuimottiimi 270 jotain. Mitä? Kuimottiimi ehti join, oliks 270 jotain? Jotain sellaista. Aika hyvin. Mistäs mä jaan huolta? Joo. Täytyy ymmärtää, että nyt vähän jännittää, kun aamulla nämä ukkelit ajo niin hyvin, mutta... Äikä se... No, mutta on, siinähän on paineet pois meiltä. Me Feon-tiimit on pärjännyt jo, niin me voidaan vittu olla vaikka viimeisiä. No niin, se on tässä. No ei siis... sama ei, mikä... Kiva johonkin top 5 päästä vähintään. Niin, mä just menisin sanoa, että sama mikä kaikkialla tai kaikissa kisoissa pätee, että kunhan päästään maaliin ilman, että kolhuja tulee, niin se on jo niinku top 5. Joo. Sitten myös pitille aika helppo ottaa se rankku, kun toi kiihtyy niin nopeasti. Joo. Tai suhteellisen nopeasti. Niin sitten siinä on yllättävän kova vauhti. Mä otin itse sprintissä siihen rankut. Joo. Olin silti toinen. Mä otin yhden pitentry-harjoituksen tuohon. Katsotaan, kuinka käy. Mäkään en ottanut sen yhden, mikä oli siinä kisassa. Joo. Mutta siinä oli myös silleen vähän, että mun takana niinku 20 päässä oli kolmantena oleva kuski. Mä tulin sen ihan hiton riskillä, ettei se varmaan, niinku, että jos se jarruttaa kans myöhään, niin et se ei osuisi muuhun. Mutta sitten se tuli just 10 kilsaa tunnissa liian kovaa siihen jarrutuksen jälkeen. Joo. Varmaan taas kattelen heti tuon alun tosta noista, mä hiukan... ajaa itsekin tuossa välissä. Joo, munkin pitää varmaan käydä jossain kohtaa kokeilemaan pimeässä. Mä en tiedä, tarviiko. Hetkinen, mutta... missä kohtaa pimeä tuli? Suurin piirtein puolessa välissä. Suurin piirtein, eli mun vuoron lopussa, eli mä pääsen pikkuhiljaa menemään siihen pimeäseen. Joo, se, ok. Joo, se oli siis tosi hiljaa. Se oli semmoinen niin kuin Ranskan vastine Suomen kesälle. Niin, niin koko ajan auringonlasku niin kuin ekan tunnin jälkeen joku puolitoista tuntia. Joo. Se paistaa myös sit silmiin vissiin, mikä se on, Indianapolis. Okei. Okay. Mutkaa. Joo, joo. Vai pimeät ajoin pääsee taas arvostaan. Vitsi, mä mietin tässä tällä hetkellä, että pitäisikö mun laittaa tai saakelin tärrisetin päälle vai ei. Kun musta tuntuu, että siitä ei ole mitään hyötyä, mutta sitten ainakin aikaa, jos on ihan hauska, kun siitä tulee hyvä fiilis. Se vaan vaatii. Aikaa ihan päällä. Se vaan vaatii. Aikaa ihan päällä. Niin, se vaan vaatii sen, että avaa Siimuhubin tässä kohtaa. No. Musta tuntuu, että se aikaa ei ole jo alkanut, niin ei ehkä viitti. Joo. Mä käyn vaihtaa ton setupin tässä heti. Juho laittoi jo, et pelkkiä voittoja sitten. Jaha, okei, ei mitään paineita. Mä heti sen kuolisetupin. Eiku vittu, täällä on muuten kuoli käynnis jo. Niin, onko se kuolisettinen? Oh. Onko... Mä menen sitten. No niin, ja tää lähtee täältä takaa. Takasuoralta.
tai tästä ihan niinku... Joo, kiva lähteä ihan vitun kylmin rankaan. Jep, T1. Joo. Henkka laittoi, että ekal kiekalla lämmitellään ja tokalla sitten aika. Joo. No se tähän ekallekin ottaa joku hyvä, joku aika edes. Aha, täytyy käydä näkään crew chief laittaa uusiksi, kun se ei anna mulle mitään audio. Joo. No. No, nyt oli boostattu ehkä vähän liikaa. No, ei se mitään. Toisaalta ei tarvi säästää sille toiselle kierrokselle enää. Niin. Tai seuraavalle siis. Oho, joku veti kylmiä renkaa 309.
Se on ihan haipakkaa. Tää taitaa olla aika kova lähtö. Joo, vittu jäi vajaaks tähän suoralle boosti. Joo, joo. Mitä se haittaa, 6 tuntia aikaa? Oho. Tuliko se hyvä lähtö? Siinä se oli sitten 3.11. Tuli kuitenkin sekunnilla paras oma kierros. Joo. Tuolla on aika monta tiimiä, mitkä vissiin ei aja ollenkaan aikaa jo. Näköjään. Toi eka kierros näillä on niinku ihan hirveen muutenkin. Kun porukka saattaa boostata tuossa alussa silleen, että ne yrittää ohittaa väkisin. Joo. Vaikkei niillä olisi yhtään vauhtia. Niin. Mä laitoin sen kisasetupin. Joo, hyvä. Ysi sija, ei paha silti. No ei, mut ois se vähän parempikin. Bar chase. Mikä vittu se oli? Control? Control F12 tai 13. Niin olikin, joo. 12, joo. Oh. Joo. Mä laitoin muuten ton boostboxin tohon striimiin näkyviin, kun mä ajattelin, että siitä on ehkä jotain iloa, kun... Niin mä ite katon tosta ratista, mulla on siinä näkyvissä toi boostin määrä. Joo. No joo. Tässä lähdössä, kuinka monta tässä on LMP1? Näitä on nimittäin aika monta. Hetkinen. Tossa on 11. 12, 13, 14, 15, 16. Me ollaan niinku puolessa. Joo. Mut tässä oli about saman verran kaikki luokkia, että tota, silleen ihan kiva. Tsemppiä kisaan, täällä on voiton santut ja juotu. Pitäkää auto ehjänä. Joo. Ei vielä mitään voittosampaneja kannata ottaa. Ei. Tässä on 6 tuntia aikaa kämmätä. Jep. On se 2 senttiä. Joo, vai sitten lähdetään liikkeelle. Joo. Follow car number 17. Hyvin alkaa edes olla flashailla heti. Mä just katsoin samaa, mä olin vaan silleen, että ei. Ei hyvä. No, täytyy todeta, että vähän huomaa, että adrenaliini veressä, kun mult poistettiin maanantaina viisauden hammas, ja sitä on koko viikon särkenyt, mutta nyt viimeisen tunnin ajan ei ole tuntunut mitään, vaikka niinku
Mulla oli just silleen esimerkiksi eilen, että kun mä lopetin purana ottamisen joka 3, niin 8 tunnin välein, eli 3 kertaa päivässä. Niin on särkenyt ihan pirusti sitten, kun mä pidin eilen silleen, että mä otin vasta joskus 12 tunnin jälkeen, kun menin nukkumaan, että saa hyvin unta. Joo. Niin, pieni vaikutus. Joo. Hetkinen, missäs me... Jaana jätti ihan vitun ison väliin tuolla. Joo, mutta se on vaan hyvä. Joo. Tyhmää se on olla jättämättä sitä väliin. Joo. Ja kato vaan mihin noin LMP2-set jäi. Tai kuinka kauas ne jäi siis. Vitsi, kun tässä on varoin noita toisia ukkoja. Ja pyörähti sun vierestä. Oi vittu. Edes näyttää hyvältä toistaiseksi. Joo. Takaan tapahtuu. Pyörähti, menee oikein, pysy vaan. Yellow flag. Ja nyt, joo, näitkin on. No, takana oleva tulee saamaan kiinni. Koska mä jouduin väistämään sen verran paljon. Joo, antaa mennä vaan. Left side. Clear left. Ollaan samalla siellä, vaikka molemmat menee ohi. On your left. Clear left. Clear left. Clear left. Meni pitkäksi ja otti slowdownin varmaan. Joo. Kannatti lähteä vittu kisaa tuohon noin. Musta on... No okei, se boostakkaa. Right side's clear. Right side. Still the clear right. Aika paljon kämmäillään täällä, että mä luulen, että kun ajelee vaan rauhaksi ja jos joku haluaa välttämättä ohi, niin päästään vaan ohi. Jep, mä sen takia vähän olin epäileväinen tossa äsken, mä väläytin sille jarrui 50 metriä ennen. Joo. Musta tuntuu, että täällä on porukkaa, jotka on just silleen, että nyt pitää voittaa, kun on vika kerta mahdollista. Niin. Edellä oleva on näköjään boosti loppu, kun se ei boostanut oikein mitään tohon. Voi olla joo.
että ei kaikki välttämättä osaa. Mä veikkaan, että se käyttää nyt boostia, jos mä lähden ohittaa. No vähän voi kiusata ja antaa boostailla siinä, kun luottaa boostia loppuun. Niin. Vitsi, kun toi takana oleva pääsi tolleen lähelle, tai sit se on vaan nopea. Se on ehkä nopea, vähän vajaa 3K. Aireettiin. Vaikka ei se välttämättä mitään kerrokaan, mutta... The gap behind has increased to 0.9. Vitsi on hämmentävä, kun tuntuu, että toi edellä oleva veti pitkäksi sen mutka, mutta ei se näköjään sit. Joo. Pitää vaan toivoa, että sillä olisi boosti lopussa jossain kohtaa taas. Joo. Radan lämpö 2-1. Joo, eli aika huolet varmaan saa ajalla se 3 minuuttia. Joo, jotain sellaista. En kyllä itse lähtisi 4:nnelle, mutta tota... Mulki on kyllä silleen, että boosti riittää just niihin tavoitelukemiin asti. Joo. Ei oo kyllä yhtään ylimääräistä. Don't let this guy intimidate you. Just done a 3:11.2 seconds. The gap behind is now 0.8. Tossa on kyllä kiva toi boosti buki tai mikä ikinä se onkaan. Joo. Paljon mulla on kierrosvauhti. 12. Okei, okay, no sit kovempaa ei pysty ajamaan. The gap to Diaz no. In front is now 1.6 seconds. Wow. Meni vähän pieleen toi mutka. Joo, mä luulen, että 3.12 ihan riittävä. En mä en saanut vaan ulos tulla vauhtia silloin silleen tarpeeksi. Joo. Joo, kärki vetää jotain... Mitäs tuossa nyt oli? Ei näkään, 3.11. Okei, okay. Ne on vaan kato tuolla jossain 8 sekan päässä, mut... Se on joo. Varmaan se, kun me jouduttiin hidastamaan sitä, ettei kolara niitten yhteenkaan. Joo. No, kakkonen veti 3.10, mut se... Tai niinku korkeat 3.10, mut se pääsi muus tonne noin menee. Kato toi ykkösen. Oho. Mä en tiedä miksi mä sain noin vähän boostia tohon mutkoon. Se jarrut liian myöhään. Vissi. Ei voi mitään. Hold your line, clear left.
Ja mä huomasin vaan omaa kohdalla, jos mä yritin ajassa, mutta niinku GT3 jarruttaa mahdollisimman myöhään, niin ei vaan riittänyt boosti koko kierroksella. No joo, nyt ei tälläkään kyllä riitä. Ja se, mä luulen, että se boostasi ihan ylimääräisesti ihan vaan että pääsee ohi. Niin mäkin veikkaan. Tälleen vaan pysty seuraamaan näin lähellä. Tai pystyy, mutta se on aika perseistä. Joo. Behind's catching the gaps now. 0.6, P8. You're just gonna have to send it, mate. Left. He's still there. Clear left. Last deal here. Awesome. Well done. Jaha. Se loppuu taas boosti jossain kohtaa. Se boostasi ihan vitusti paljon enemmän kuin sinä. Juu, niin boostas. Mä vaan yritän roikkuu tässä imussa, kun tää on hyvä. No. Ajele ite niillä normiboosteilla vaan. Joo, en mä ajatellut yrittää mitään ekstraa, koska sit siinä käy silleen, että se vaan rupee lopikkoilla loppuun kesken. Jep. Niinku tolle tais nyt käydä, kun se rupes jäämään vähän. Ei varmana ole tähän 70% boostia. Koska mullakaan ei ollut. Mitä? Okei. Okay. Oli vissiin. Ei kai sitten. Wasting time behind this guy. Get your elbows out and get round him. Olisiko sit joku T1 tyyli missille jo, tai siis toi on vikannutkaan. Johonkin sillä on pakko loppua se boosti. Jep, se on boostannut niin paljon enemmän kuin sinä. Oho, noin lähellä ei pysty seuraa. Ei kääntynyt mihinkään. Joo. The leader has just done a 3:10.8 seconds. Coming up on a slower class car, the gap behind is now 0.5. Joo, tää ei riittänyt täytyy. The gap in front is now 0.7. Meinaa siis ainakaan normaali boosteihin. No joo. Mut ei se paljon jäänyt vajaaks kumminkaan. Hämmentävä. No. Mut hetkinen, onks toi... Onks toi Audi vai Porsche? Mä en näe tohon. En mäkään. Kameranne vitun kaukana. Keep pushing it, there'll be a chance here.
Joo, no tässä roikutaan sitten. Joo. Ei, mulle ei vaan niinku riitä boosta tai mitään siihen. Joo, ei, mä ajelen vaan normaalisti, ei tosiaan. Mulla on nyt... Hetkinen. Tää nyt on sekaisin tää homma. No niin, nyt näkyy 800. Yksi jala nousta. The gap in front is now 0.9. 2.7 koos soppi. Mä en Julia kuulu yhtään mitään, mutta älä huoli. Boostaa vissiin vähän liikaa siihen pääsuoralle, kun mä yritän käyttää sitä boost-juttua, mikä mä löysin. Joo. Tai kun mä jään 4% vajaaks kaikkialle, mä käytin siihen 4%. Joo. Nyt siellä loppu joku niinku... Tai se ei oo näissä mutkissa vaan hyvä. Stay close, wait for him to crack. Slower class car ahead. Toi me edellä oleva vissi ehkä ajaa yksi. Et ei ainakaan sen kanssa kannata lähteä ajaa kisaa. Okei. Okay. Hetkinen. Juu, se ajaa yksi. Joten... Ainakin toistaiseksi. Ei, se ajaa yksi. Ei kun aina niin se ei näy, että sinne on tullut porukkaa. Jep. Eli siinä on yksi, eli sen kanssa ei kannata ainakaan kolaroida, että tota noin... Antaa sen vedellä, mitä vetelee, että me on... Se sijaan saadaan joka tapauksessa siltä. Oho, no. Vittu ihan sama. Mä annoin tähän aika paljon boostia, mutta toisaalta tästä on hyvä päästä tässä suoraan ohi. Jep. Slower cars ahead. These guys will be fighting for position. They might not see you. Seuraava juna ohi pääsee sitten seuraavaan suoraan. Sit pääsee ehkä yhden ohi. No, mä mieluummin säästän boostia. Joo. Kun se on muutenkin nyt vähän lopussa tässä kohtaa. Joo, ei pääse. Mitä me nyt pääsee tässä bossijunassa sitten seuraavaksi ohi? Slower cars ahead. The class leaders in this group. These guys are scrapping for position. Vittu kun noitten piti alkaa ottaa tuota imua tos. Pientä siksakkiä. Rose, it's getting closer. The gap's come down to 1.4. That's half fuel. You've used vittu toi takana oleva sai meitä paljon kiinni. Joo.
the sky in. The gap's now 1.3. Vittu, eikö se boostannut se ollenkaan? Mä en tiedä, mut se boostas ainakin tosi vähän. Se oli outlapilla, se oli ollut varikoa. Aha, se jarrutti ihan saatanasti. Ok. Joutu mennä vähän pitkäksi, ettei osu siihen. No toivottavasti se vaikka kolaisi ton vitun romenaskun pois. Ei millään pahalla, mutta mä en vaan jaksa peippua ollut tässä perässä. Joo. Saata. Meni ihan päin persettä. Joo, no. Tuli sekunti takkiin tossa niskassa. Joo. Se ei siis lähtenyt kiihdyttää, niin mä vähän joudun jo nostaa ja sit se liuku sillä ihanasti sivuttaa se auto. Ei ihan riitä. No, ehkä ensi suoraan pääsee ohi. Lähetet keilo sitten johonkin vitu avaruuteen. Joo. Se meinaa singahti siihen malliin. Left side. Clear left. Paljon on bensaa. Mä pystyn kattoo sen kohti itekin 4 kierrosta. Toivottavasti ei yhtään, mutta tota... Vittu, miksei tän näytä sitä? Noni. Lisäis tosiaan. 4.5 tällä kohtaa. Joo. Ootan, mutta renkaan vaihda helvettiin sieltä. Joku sä oot ottanut jo. Joo, mulla on sellainen nappula, mistä saa kaikki renkaat kertoo. Joo. That was a 312.9. The actor rose behind is now 1.1. Vittu, mä painoin 2 sekuntia liian pitkään boostia. Se vaan menee ihan saatana hukkaan. Joo. Toisaalta me ollaan niinku snadisti ehkä imussa, niin se korjaa sen. Hyvä kierros aika tuu. Oh. Pääsee rytmiin. Joo. Mä jäin joku pari sekuntia muistaakseni tosta sun ajasta.
No ei se mitään, kunhan pysytään tiellä. Ei tässä nyt ole niin kuin näkyneen kiinni siitä varsinaisesti, että kukaan on ihan nopein. Joo. Käytännössä voidaan laskea, että ollaan 7 tänne, kun toi vitu Troi tulee automaattinen DQ. Mistäköhän tää saa tähän suoralle noin saatanaiset boostit? Ja, mutta eikö se ole alle sekunnin päässä katsoa susta, niin se on imuis? Ei kun toi edellä. Ah niin, edellä on oleva, en mä tiedä. Kun mä oon jostain syystä 10% niinku... Saa ajaa koko ajan pikkasen nopeampaa kierrosaikaa myöskin kuin sinä. Joo, mutta siis kun mä katson koko ajan 10% miinukselta boostin kanssa, vaikka mä yritän niinku farmata sitä käytännössä. Joo. Ja siis kun mä ajan nytten niinku 20 kovempaa kierrosta kuin mikä on mun paras. Joo. Taas vaihteeksi. Tai saattaa tulla myös 60, mutta kuitenkin kun se tuli tossa vikassa mutkassa niin nätistä. Niin kun tossa ei boostaa tohon. Boostasit sä äsken tohon. Joo. Juu, toi ei boostanut siihen. Se säästää kato siihen boostiin. Niin kai sit. On se kumminkin 4 pinnaa. No joo. Se on just sen verran, että se pääsee ihan nopeampaa siihen suoraan kuin sinä. Niin, no kun mun pitäisi tehdä just silleen... Mä lähden siihen nyt 3:lla, että mä vedän sen 2:lle ja sit 3:lle takas. Joo. Kun se ei ihan lähde 3:lle liikkeelle, mut sit 2:lla se ottaa melkein heti rajoittimeen. Joo. Laittakohan racelapsi boostit, kun mä spekkaan. Ei näytä. Ei näytä vai? Joo. Siis mulla jää 10% boostia vajaaks tässä tänne takasuoralle. Siitä mä menetän ihan saatanasti aikaa. Joo. Silti tulee kyllä aika kovaa kierrosta, et ei sen puoleen. Joo. Pitäis varmaan jarruttaa vähän aikaisemmin joihinkin kohtiin. Niin. Ja yrittää niinku... Joo, sä jarrutat tota liian myöhään. Se ei kerää sitä boostia niin paljon. Jep. Eikö tullu slowdownia? Ei, kun siinä, jos tulee pois siltä ennen se, kun se konttori loppuu, niin ei tuu. Joo. No. Mut vaan hätätapauksessa, en mä yrittäis tota joka kerta. Joo. No, 2 kiekkaa vielä.
your quickest lap in this session. Nyt mä kokeilin, että mä en boostaa tohon. You're coming up on a slower car. Varsinkin kun tuot tulee noita toisia autoja. 1.5 seconds. Vittu kun sä syöksy tonne sisäpuhalle. Joo. Mä oisin mennyt muuten siitä ihan sukkana silleen. Hyvinkin näpsäkästi. Ehe. Mitäs kärki menee? Joo, kärki tulee siihen vasurisikaaniin justiin. Oho. Jäi muutama prossa boostaa vaihteeksi. Joo. Mä otin 60 takkiin tohon mutkaan, kun se meni vähän pitkäksi. Mä yritin silleen, että mä olisin pysynyt jarruilla niinku pidempään, mut silleen löysämmin. Joo. Ajella vaan normaalisti, ei se nyt silleen. Joo, mä yritän silleen pikkasen muokkailla tota mun tapaa, et jos se menis vähän paremmin. No nyt mä jäin vaan 5 prossaa, tai no, tarkalleen ottaen 7 prossaa vaan jaksi. Okay. Joo, mutta et sä välttämättä näe sitä vielä tässä kierroksessa, saattaa olla, että se menee vielä seuraavaan kierrokseen, jos näkyy. Niin voi olla. Oho, vähän riskillä. Joo, mutta hyvin se meni, ainakin näyttää täältä. Joutui tehdä vähän korjausliikkeitä, että se pysyt suorassa. Oi, ei näkynyt mitään vipatusta tänne. No, semmosia parin 30 asteen heilautuksia sinne vähän counter-steerin, ettei se muuta. Seuraavalta kierrokselta, Foxy. Joo. Ja siellä puoli kiekkaa ylimääräistä. Joo. Coming up on a slower class car. No tässä onks säästelty niin paljon, että saa sen puoli kiekkaa? Ei tossa oikein saa varmaan. Mä voin kokeilla kyllä fumes, jossain kohtaa. En mä te kannattaks ajele näin vaan. Se, että jos se on onnistu, niin sit on vaan menettänyt aikaa ihan turhaan. Olis pitänyt kokeilla sitä silloin ihan treenissä. Näissähän on kaikki fuelmiksi säädet ja vaikka mitkä hienot polttoaineen säästöt. Mitä ei kannata opetella enää tässä kohtaa niitten elinkaarta. Jep. Joku hetkinen, tuoltahan mä näen mun. Sun boosti. Niin siitä boksista. Joo. En mä tiedä, voisiko tää sit olla niinkin älykäs, että se osaa ottaa huomioon auton paino. Kun tää kevenee 100 kiloa. Niin. Tai jotain. Huh.
Aha, nyt jää vaan 5% vajaaksi. Joo. Kyllä se vaikuttaa se jarrutusmatka. Joo. Joo, mut kun mä ainakin eilen, kun mä vähän treenasin, niin tota noin... Mulla on se, että jos mun loppubuusti... Niin tota... Kesti kierroksen pari ennen kuin se sai niinku takasi. Niinku se menetetyn boosti. Joo. Hyvin ollaan pysytty kyllä silti mukaan tässä, että sen puolesta ainakin ihan positiivinen. Mä ajattelin vaan, että jos meidän vauhti on ihan järkyttävää, mutta ei sen... Me ollaan vaan sen verran jäljessä, mitä tossa on jääty muistosivista. Käytännössä. The leader, James, is pitting. Oho, vittu, että toi lähellä, että olisi tullut slowdown. Joo, muista pit. Joo. Tässä on vähän ilkeä, kun kaikki tulee pitille samaan. Jep. Oho. Meni edellä olla vähän myöhäistä. Joo, sen takia mä jätin siihen vähän väliin, kun se näytti vähän hazardilta. Missä se meidän pittiukko on? Ah, tuolla. Vittu se oli pitkä. Joo, mä vähän otin tosta nyt varaa pois, kun mieluummin emme siitä kokonaan ohi. Joo. Just päästään tämmöseen vitulliseen. There's traffic behind. Take care rejoining. Slower class car ahead. Vittu toi Ben Rose meni ohi meistä. Ei se... Meni takan. Se meni... Niin, mutta se meni pitil ohi. Meillä oli aika... Tai mulla oli aika paska stoppi. Niin oli. Mitäs vauhtii noin LMP kakkosen? Ei, mutta toi Ben Rosehan var... Vai mitä? Se oli 12. Joo, ei, mutta se ei oo outlapilla, ei se ollut pitillä. Mitäs? Mitä on tapahtunut? Nyt mä en oikein tajua. Mun mielestä Ben Rose oli meidän takana. No joo, ihan sama. Joo, mä veikkaan, että jos se on kolaroinut niin silloin alussa käynyt pitillä. Joo. Tai sitten, tota, niillä on jotain damagea, jonka takia nyt auto on hidas. Joo. Niin sitten, nyt en mä tiedä muuta. Miten ne pitillä on meinaa ollut? Slow car ahead. This guy's their class leader. Kun ne ei oo tosiaan autilla. Sitten ne on säästänyt. Sit se on ainoa, mitä mä keksin. Okei, kasi on meidän takana. Juu, ei me sijaa tästä olla menetetty. Ei mä nyt oikein ymmärrä. Mut ei toi vitu solokuskikaan käy, ei sekään ollut läpi. Ei voi pitää paikkansa aina niin vitusta paljon lujempaa kuin me. En mä tiedä, otan nyt. Katotaan ensi kierroksen näkee sen. Left side, clear left. Oi vittu. No, ehkä ne on just silleen sopivasti, että me ei kärsitä kauheasti. Joo.
You're coming upon some slower cars. These guys are busy fighting, they might not notice you. Ei vasta oo. Pääset, että me ohitetaan lämpöä kakkosesta. Tää on vitu hidas. Ei onnistu. Fuck. Onneks se joku pari. Ei vittu. Clear left. Jos me LMP2 tähän vitusta olla hitaampi, jos on meni eilen tota... Meni me Niko Takalan tota... Peräs noihin ja... Oli virhe. Joo, siis ne on ihan saatana hitaita, mutta joo. Vittu, että se piti vielä sit poukkoilla ympäriinsä. Joo. Car right. Clear right. Mua häirittää nyt toi Ben Rose ja... Joo, ei se oo käynyt varikolla. Ehkä niillä on joku ihan vitu hullu bensansäästötaktiikka. Mitäs? Mut ei oo toi solokuskikaan käynyt. Pakko olla. Mut miten se ajaa silti noin vitu lujaa? Paljon kierrosaikoja. Tai... Ai se Troy vai? Niin, tai ylipäätään et... Millä perusteella ne pitää? En mä tiedä. Siis siellä on kaksi viimeistä kierrosta ihan tosi hitaita. 3.18 ja 3.58. Okei. Okay. Tässä on kyllä ruuhkaa aika vitusta. Niin, 3.58. Sit se on pitanut. Mut eikö se pitäis olla silloin viivana noin kierrokset? Se riippuu. Jos se tulee maaliviiva yli ennen pittiin, tulee aika. Aa niin jo vittu, kato joo. Totta. Eihän mä vittu tai on sit pitanut joo. Left side. Mut mitäs toi Ben Rose? Ben Rose ei oo sun pitänyt. Eiku tuolla oli lyhkänä. Joo, on sekin pitänyt, joo. Mut sä vaan ihmettelin, siis se oli meit niinku tyyliin 3 sekuntia jäljes. Kun mentiin pitille. Missä kohtaa se mennyt ohi siihen? En mä tiiä. No on ihan sama. Ois vaan pitänyt vittu painaa tästäkin ohi. Clear rock car, clear right. Se varmaan sai ihan vitunmoisen sydänkohtauksen. Mä en ehtinyt näkeä mitä tapahtuu. Aa, mä menin tossa Porscheen jälkeen mä sisäpuolelta. Just. Joo. No niin. Mä en boostannut, niin se ei tota... Se ei haittaa tätä kierrosta onneksi. Joo. Me, se valitti jotain sulle. Ei mitään hajua. No, eipä tässä oo kauheasti väliä. Mä en ois näistä ehtinyt ohi muutenkaan. Left side. Still there. Clear left. Nyt käymään vessassa, mä näen itekin vähän ajelee. Hyvin vittu, no okei, okay, vaikuttaa se. 4.5 sekkaa jäljessä parasta kierrosta. Mut tossa joo, on kyllä ihan vitunmoinen tulppa. Mä jäin kans Nikon taakse niihin... Niin, ensimmäisiin mutkiin ja tota... Toi, mä jäin kans... Oliks mä Samin perässä, mä jäin sit joku 3-4 sekuntia heti. Withdraw.
No ja sit nyt tossa takana on joku, joka on P10. Me ollaan tiputtu yksiä näköjään. Miten okay. Vitussa? Se on se Ben Rose. Se tuli ohi, mutta mä en tiedä miten se pääsi ohi, koska se oli oikeesti 3-4 jäljessä, kun mentiin pitillä. Siinä meidän välissäkin oli yksi kuski. En mä tiedä, joku pittihakki. Joo. Ei mitään vitun hajua. Joo, se meinaa, katsotko siinä meidän... Se oli eka siinä alussa meidän takana. Sitten se kämmäsi jotain ja sen ohi tuli joku. Ja tota... Nyt se piti jälkeen, nyt se on meidän edellä. Mä en oikein tiedä mitä vittua, kuin nopeasti on sen pitänyt. Slower cars, they're class leaders in this group. Huolelemaan käyntiin. Testin aineisiin. Meinnäsin, että pitäisikö mun ajaa yöllä, mut mulla tulee pikkuhiljaa yöllä taitaa tulla. Joo, ei siin Sammi vissi ajo tokana, niin ei siin tota... Sille ei ehtinyt tulla kauhean pimeätä ihan. Okei. Muistaakseni. Vittu, nyt oli kyllä helvetin hieno kierros. 6 sekuntia jäljessä. Noni. It is what it is. No ei oikein voi muuta kuin. Joo. Mä käyn mä siellä vessassa, mä tuun kohta kas. Vielä ei kuulunut mitään vittu saatana asiaa. Ei. Renkaat 92 huonoa ton ekan jälkeen. Joo. No, ajellaan vittu. Tässä nyt sit omaa kisaa. Joo. Rose. En tiedä, mut naapuri vois korjata pakoputkessa varmaan jostain vitu pakosaalista poikki tai. Okei. Toi takana oleva on 3 sekuntia kierroksella hitaampi. Oho, aika paljon. Niin, mieti paljon se sai meitä kiinni vaan sen takia, että tuli ihan kaikkein paskimpiin kohtiin kaikki autot. Mm.
You've just done a 3.11.7. The gap to Rose ahead is increasing. It's now 7.9. Me ollaan P1:stä 20 sekkaa jäljessä. Joo, ei paha. Se varmaan jossain kohtaa tulee sit ohi. Varmaan jossain sen mun paikkeella. No en mä usko 20 sekkaa. Se on niinku vasta yksi, mitä se nyt sitten onkaan, 9. kierroksesta. Joo, kyllä jossain kohtaa silti ohi tulee. Se tuolla setti. No ei välttisesti, jos niitten ukot ei oo kaikki ihan alioineen. Niin. Diaz is leading the race. Itse kun ois kiva tietää, mitä kierros aikoinen menee, mutta eipä se nyt oo niin väliin. Pitää ihan huvin vuoksi tota virittää sitten, kun ei itse aja, niin tohon toi leaderboardi, mistä näkee. That was a 3.11.6 seconds. Lap times are pretty consistent. The gap behind is now 5.2. Joo, toi Ben Rose on vaan vitusti meitä nopeampi. Mä en tiedä miksi se on niinku pitillä päässyt meistä ohi, mut se on siis niinku ottanut nyt 1.5 sekkaa parissa kiekassa eroa. Ja mulle ei oo siis mitään huonoja kierroksia ollut, että mä oon ajanut niinku joku parikymppää hitaampi kuin paras kiekko. Slower class car. On your right. Right side's clear.
hyvä ajaa tässä verenmaku suussa, kun alkaa hikoilemaan, niin toi poistettu hammas, niin siitä vuotaa sellaista verenmakusta nestettä. Joo. Voi kirjaimellä sitä ajaa verenmaku suussa. Jep. Joo. Mulla on sellainen olo, että tää auto ottaa huomioon sen, että kuinka paljon tää painaa. Koska mulla on nyt sama juttu, että mä taas niinku... Mut loppuu boosti kesken. Joo. Ja nyt on taas silleen, että on niinku puoli tankkia suurin piirtein ajettu. Okei. Se on niinku joku pari prossaa per kierros. Mitä se tiputtaa sitä pois. Slower class car ahead. Vittu kun mä en varmaan ehdi tosta ohi. No se on toisaalta toi GT. Your lap time was 3:11.8 seconds. Joo, ei riitä. Car left. He's still there. Clear left. Car right. He's still there. Right side's clear. Yhtään vähemmän tilaa olisi voinut antaa. Siinä meni kaksi sekkaa hukkaa taas haipakkaan. Mä aika rohkeasti ohitin GTEn. Se ei antanut yhtään periksi ja veti vierellä siitä T3, T4. There's a group of slower cars ahead. These guys are busy fighting each other. James is now leading. Coming up on a slower class car. Öi vittu. Onneksi tulee sinne seuraavalle suoralle. Täällä on tämmönen ihana GTE-tulppa. Nonne. Yellow flag. You're approaching a group of slower cars. No, eipä tarvinnut huolehtia niistä, ne kolas sitten se ulos. Siis oikeesti, mä tuun siihen mutkaan. Yksi äijä spinnaa, toinen äijä väistää sitä, mutta koska se ei lukottanut jarruja, niin se valuu sitä päin. Mä olin vaan sellainen... Car right. Coming up on a slower class. Right side's clear. Oh, vielä 4 kierrosta, sit vikastiin, mutta huhuh. Vissiinkö? Joo, no katsotaan vähän mitä ne renkaat näyttää. Jos näyttää liian hyvältä, niin ajetaan se 4. kierrosta. Joo. Se on sit vähemmän mulle loppu. Jep.
siis näissä renkaissa ei ainakaan vielä ole mitään vikaa, ja siis nää on varmaan 85% huonoja sitten, kun pääsee tota pitillä. Jep. Mä oon tippunut jo tota niin, niin melkein 30 sekan päähän. Siellä se ykköskuski vetää jotain ihan vitu alienisettiä. Joo. Okei, mulla muuten ees oo ollu huonoja kierroksia. Ku noitten autojen toki. Increase to 5.1. No joo. 3.12 tulee. Tältäkin. No, nyt on hyvä Benrose ja toi Troike tappelee keskenään. Joo. Ja toi Ben ei pääse siitä näköjään ohi. Onkohan se tiimi tajunnut, että saa jää yksi? Sekin on mahdollista. Voi olla, kun se roikkuu tossa puolen sekan päässä, mutta toisaalta näillä on aika vaikea ohittaa. Näillä on paha, kun näillä pääsee niin nopeasti sellaiseen nopeuteen, että tää ei oikein kiihdy enää siitä mihinkään. Niin. Toki sit niinku ehkä imustaa enemmän hyötyä, mutta ei täällä pysty seuraamaankaan tarpeeksi pitkältä. Oikea. The gap behind is now 4.6. 8th place. Thank you.
Sixth place. Vähän vajaa 2900 meidän soffi. Vaireisin mukaan. Niin. Aha, takana olevat on saanut jonkun ihme vittu elämänsä vireä. Siinä on okei, no vittu kolmen koukka, ei ihmiset. Kolmen koon nukkoja. KKK. No, jotain sen. Ne oli vaan aiemmin tos jossain viiden sekan päässä, nyt on 3.7. Kyllä toi boostin määrä taitaa johtua painon tippumisesta. That's 5 minutes of fuel left. Rose ahead is pitting. Se Rose on tullut meitä yhden kierroksen ennen varikolla. Joo, katoin. Vittu, me jos lähtee kanttarista ilman auto. Mä en olisi mennä vikakierros. Jeps.
very little fuel left. Come into the pits at the end of this lap. Box this lap. Diaz is pitting. Collignon is now in the lead. Slower class car ahead. Mulla on yki peli jostain syystä. The car ahead's pitting now. Kuulostaa hyvältä. Vittu mä luulen, että se tulee pitillä. Aha. Semmoinen. Siitä ei tullu edes mitään. Okei. Ei ku unsafe. Pit entrance. Paljon. 15 sekkaa. Mulla näkyy lukee täällä. Joo. No niin, ei mitään, mut siis kun mä oisin joutunut jarruttaan siinä kohtaa, mut siinä oli se GTE. Sit mä vittu sen takia kusin sen. Pahoittelen. Joo, eipä mitään. Tästä tulee nyt tällaista kaikkea ihme sählinkiä. Vituttaa. Siis kun se meni vaan suoraan, en mä vittu pystynyt kääntää sitä. Joo. Well, shit happens. Ja se on 40 sekkaa. Mitä? Mulla lukee tää 15 sekkaa. Mulla lukee serving penalty ja 25 sekkaa jäljellä vielä. Aha, okei. No eikä siinä. Miten voi mokailla näin paljon? Mä ajattelin, että siitä olisi tullut joku slowdown tai joku muu, mutta ei sitten. Joo. No. Vituttaa. There's traffic behind, take care. Tässä on renkaat näytty. 84. Huonoin rengas. You're approaching a group of slower cars. Vasen etune. Joo. The guy ahead is James. Joo. Niin, eli sulla meni, eka sulla meni 8 pinnaa. Ja nyt sulla on mennyt sit niinku... No joo. Eli se on jotain mä luulen, että se on 7-6 tän jälkeen. Me tikuttiin 13. Joo. 20 sekkaa 12 takana. Vittu, saatana. No, vielä on 4 tuntia. Tai vajaa 5 tuntia kisaa jäljellä. Niin. Still there, clear left. Vittu kun pitää tehdä tarpeettoman hankalaksi ottaa. No. Mut joo, ei mitään. Mä hiukan juomaa ja touhuu vähän tässä välissä hiukan muuta, niin mä tuun hetken päästä takas. Slower class car ahead.
9. P10. Vittu, huuhu. Tilanteita on. The gap in front is increasing. It's now 19 seconds. Slower class car ahead. Clear right.
approaching some slower cars. These guys are fighting for position. P7. You're coming up on a slower car. Clear left. Oho, P5:lle on käynyt jotain. The car ahead is Richards. Within the track limits. Slower class car ahead. P6. Rose is now leading. Left side, clear left. Clear left. The gap ahead is now 10.0.
slower class car. Slower class car ahead. Clear right. Car right. Coming up on a slower, clear right. The gap in front has increased. It's now about 11 seconds. Slower cars ahead. Vitun kyrpä saatana. On your left. Clear left. Tuo, että voi olla ärsyttävää, kun pitää lähteä tossa kahden leveäksi. Lower class car ahead. He's their class leader. Diaz is now in the lead. Car left. Clear left. Jahas.
Joo. Eipä tässä P5 jostain syystä spinnasi, me ollaan sen takia saatu yksi ja lisää. Ei kaksi ja me ollaan P10. Me heti oltiin sen jälkeen, kun se päivitty, niin P11. No okei. Okay. Tässä on ollut ihan vitun ruuhkaisia kierroksia. Mä edellisen kierroksen alussa oli menettää järkeä, niin kun Dallara vetää GTN kanssa kahden leveenä noin vittu kaikki mutkat läpi silleen, että ei pienintäkään chanssiä mennä mistään välistä. Mietin vaan, pitäisikö vetää tota noin, jos on vähänkään järkevät lukemat. Jos olisi 7-6 paikka, pitäisikö vetää se neljäs vielä putkeen? Joo, eiköhän tässä mene neljäs ihan hyvin. Joo, jos on mitenkään järkevät lukemat. Et ole vissiin lukottanut tässä välissä. Mä yhden kerran menin pitkäs, mutta se oli vaan sen takia, että tuli vähän happeningkin, mutta joo. Käytiin hiekolta ottaa vauhtia. Joo. Se oli silleen, että mä jarrutin silleen vähän hiljempaa, koska se oikeesti auttaa. Mut sitten niin vähän liian myöhään laitoin sen niinku maksimipaineen. Joo. Tai mä oon yrittänyt tehdä vähän niinku silleen, että mä aloitan jarruttaan silleen, että mä vaan niinku laahaan jarruun. Ja sit kun tulee se jarrukohta, niin mä jarrutan sen normaalin jarrutuksen ja vähän nostaa aikaisemmin. Joo. Silleen mä oon saanut se boosti pysyä nyt yli. Joo. The gap in front is now 12 seconds. No, ei tässä nyt tiedä mitä tässä kisossa tulee tapahtuu. Ärsyttää vaan, että tulee aina vittu ite möhlittyä. Toisaalta viime kisassa ei tullut möhlittyä. Et Paassa. Siitä taas mennä vähän. No. Vittu, mutta se Spaan setti oli aivan järkyttävä. Joo, se oli sellainen vittu. Jos niinku jarrutat ihan minimaalisesti väärin, niin se heittää sen seinään. Ja sit vielä jos niin käännät väärän lailla. Joo. Sä otat vissiin noita P9 koko ajan pikkasen kiinni ainakin, että sä näyttää. No se oli jossain kohtaa 7 sekan päässä, sit mä vedin pitkäksi. Sit se on sen jälkeen ottanut 3 sekkaa eroa, mut nyt se on ollut hidas, tossa on vissi tota ruuhkaa. Slower class car ahead. Okei. Niinku esimerkiksi nytkin tulee just kaikkein huonoimpaa kohtaa. Clear right. Sit kun jos se menee yhtään tossa leveäksi, niin se on vittu kyljessä. Joo. The gap ahead is now 13 seconds. No en mä menettänyt kuin 0.5 sekkaa siinä. Miettiä, että aika suurella riskillä täytyy kyllä vetää, ettei menettänyt hirveästi aikaa. Slower car ahead. This guy's their class leader. Tossa on ihana boostata, sitten katsoa toisella silmällä samaan aikaan sitä, että mihin se dollara on menossa. Joo. The gap in front is now 13 seconds.
gap ahead is now 13 seconds. Toi edellä oleva on kyllä nyt ihan omissa vauhoissa. Slower class car ahead. Se on... On your left. Clear left. Kaksi kierrosta vielä. Joo. Joo, sen on pakko olla toi auton paino. Ei tätä enää saa noilla pitkillä jarrutuksilla taas silleen, että se olisi sama. Nyt käydä varuiksi tupakalle, jos se renkaat on vitu huono. Joo. You're coming up on a slower car. Times are improving, this is good. Slower class car ahead. No siellä meni P3, se oli spinnannut tuo. Ole vai? Joo. Ja mäkin melkein spinnasin kun väistin sitä. Joo. Se on toi vitun mörkki. Mörkö, se oli noittenkaan aamun lähes. Joo. Se on se kaveri, jonka tiimi tota niin, niin ajo seinää ihan siinä lopussa. Suoralla. Jaha. Suoralla? Joo. Ne on varmaan juonut jotain voitonkaljoja siellä jo.
Jaha. Mut siis kun tämähän, tää, mikä on tää nyt sitten Mulsonen suora, niin se kaartuu vähän sen tossa lopussa. Mm. Niin siinä rattisuorassa suoraan vaan seinä. Aha, ettei olis tota noin rattidiskonnettanut. On sekin mahdollista, mut tässä näin tosta vaan suoraan pum. Aha, okei. Okay. Seinä. Kuulostais meidän siltä, että tota noin... Eiks Fanatec testaa, että se diskonnettaa välillä? Tekee kai. Itse en oo kauheesti seurannut noita ja tutkinut. Joo. Täytyy todeta, että ihan hyvä, että mulla on simukube, niin ei tarvi huolehtia. Se on kuitenkin sen verran laadukasta tavaraa, että siinä ei mitään kiinalaisia vimpaita. Ehkä. Mm. Älä sano, kohta seuraavat mutkat suoraksi. Just niin. Eiköhän niissä kaikissa jotain kiinalaista. Mä tarkoitan sitä, että ei jotkut kiinalaiset kapasitaattorit, mitkä on ihan vitun niin kuin laittoman pienet. Joo, niin joo. Joo. Tässä on jotkut, muistaakseni, niin kuin ihan ylimitoitetut silleen, ettei tätä saa niin kuin ylikuumenemaan millään... Normaali käytöllä ainakaan. Niin. Silleen, että miehestä loppuu voimaa ennen kuin tää hajoaa. Tai niinku silleen, mitä ne sanoo jossain videossa, tai kun joku kysyy jotain, et niinku onks se, mikä se on trotlannut, kun on käytetty pitkään. Joo. Niin sit silloin vaan sanottu jo, että testeissä kukaan ei oo saanut ylikuumenemaan tätä. Joo. Täytyy ottaa joku haastetta sanoa, että näitä joku 2-4 täysin forcea kaikki, niin halutaan kenen laitteet pettää. Niin semmonen yksilökiso. Joo, yksilökiso 2-4. Pitäis kokeilla tää ajovuoron jälkeen, että onks toi edes lämmin toi moottori. En usko. Ehkä voi virtalähde saattaa olla. Hyi saatana, kun nää ei pysy sillä ajolinjalla. Mm. Onneksi tässä pystyy väistää tonne NS-radan ulkopuolella. Slower class cars ahead. Jospa nyt tulisi normaalisti vaikka pitillä. Joo, se voisi vähän suotavaa. Sä saat noin kaikki renkaat yhdellä tikkauksella pois. Joo. Joo, mä voin katsoa noita prosentteja tosta noin. Katsotaan vähän miten sanoo. Joo, ja samasta napista menee päälle, et sun ei tarvii ronkulla. Joo. Coming up on a slower class car. De Jong
is leading the race. Me ei tuolla boosteilla ole mitään väliä tässä kohtaa, niin... Joo, ei, en mä sitä. Mä ajattelin, että vittu kerkeiks just siitä ohi. Joo. Seitsemän kuus. Joo, jatka vaan. Joo. Ei toi tuntunut mitenkään erikoiselta tossa. Joo, tää on itseasiassa 7-5, mut kumminkin. No joo. Jos tää olis nyt kulunut keskeltä enemmän, toi rengas. No joo. Sisäreunasta, en tiedä. The pit exit is clear. Miskähän me ollaan B8? Vai onko se vaan pittipuki? En tiedä, katsotaan. Emme tämän merkki on takana edelleen. En tiedä, katsotaan. Se oli vetänyt tästä ton seinään. Joo. Tai tonne. Joo. Oho. Ei tullu slowdown nyt. Eikö tullu? Oho. Ei. Mulla meidän oli vissiin joku rengas oli vielä tota radan puolella. Joo, oli mun kuvas mennä ihan vitusti yli sieltä. Joo, niin oli. Mä sen takia keskeytin hetkes boostaamisen, mä olisin, ei vittu. Joo. Seconds. There's a group of slower cars ahead. Car right. Clear right. Ei paljon jätti tilaa sisäpuolella. Oli sinne melkein kahden auton verran. Aa, no, tuntui siltä, että se ei vaan vittu anna tilaa. Oho. Aha. Vähän auto painaa enemmän. Coming up on a slower class car. Meinas vähän yllättää meikäläisen, kun... Sun pitää laittaa muuten noille, että Mörk on täällä samassa kisassa taas. Eikö ne oli huomannut jo? Joo, joo. Henri oli huomannut heti. Joo, mä mietinkin, että oliko ne huomannut. Joo. Joo, Henri laittaa, että Möröllä jää hampaankoloon. No täälläkin oli huomattu, että jaha, Möröllä meni taas vituiksi. No joo, mutta tällä kertaa oma syy. Ainakin oletettavasti. Lower class car ahead.
Hetkinen, niin eihän sulla jää kuin puolitoista tinttiä nyt tuohon loppuun. Ei vissiin. Tai no, riippuu clear vähän left. Paljon aikaa mennä. Clear left. Niin. Mun mielestä mä katsoin, että se oli joku 9,4 stinttiä oli se. Niinku se 38 minuutilla. Otetaan kiinni Adam Rossi. Joo. Ja siellä on P8 ja P9 peräkkäin. No se on se letka, mistä me tiputtiin. Oho. Joo. Ei tullut mitään slowdownia onneksi. Joo. Se ei vaan halunnut kääntää niin hyvin kuin mä luulin. Left side. Clear left. Millaisessa letkassa ne ajaa? Onko siinä kuinka paljon eroa? Näet sä siitä? Ja mitä? Niin, että millaisessa letkassa ne menee? Olas mä ihan kattelemassa. Ei tää nyt oo oikein varsinaista letkaa edellä. Jaa, kunhan pohdin. Ne menee niinku jossain sekunnin päästä toisistaan kaikki. Joo. Coming up on a slower class car. You're pulling away from the guy behind. The gap's now 8.1. Uhu. Vittu, se meni hyvin, siinä meni taas vaan parikymppä. Joo. P8. Joo, nyt me ollaan takaisin P9. Adam Ronssi edellä menee, se on 14,5 sekuntia sitä edellä olevaa ja sit sen edellä on 7, tai sit tota, se Adam Ronssi se seuraava tai kutonen 7,8 sekuntia, että me mennään aina lähekkään. Joo. Slower class car ahead. Ei päästä tästä olla. Hyy vittu, täällä on nyt päällä. Clear left. Car right. Clear right. Hyvä ajaa yhdellä kädellä samalla kuin hörppii vettä. Joo. Tässä on ne pitkät suorat, niin ei oo ongelma. Joo, piti vaan vaihtaa tuota silleen vasen käsitön toiselle puolelle lennosta vaihtaa vaihteita. Joo. Pitäis varmaan sijoittaa ensi kerralla juomapullo vasemmalle. Clear left. The car ahead is Ross.
tuolta, mutta kyllä tässä siis vauhtia löytyy vieläkin, ettei tää... Varsinkin kun tää on Le Mans, niin ei tää ala väsyttää silleen niinku joku muu rata. The gap behind is now 7.9. Joo. Jos auttais jotain pilipalirataa, missä joutuu 10 sekunnin välein kääntyy, niin sit tää alkais olla sellainen, että tulee hulluksi. The next car is Gardner. Hei, se on pitillä. Tai tuli pitiltä. Joo, kolmonen. Siellä on käynyt sitten jotain. Eikö sanonut aikaisemmin, että P3 ajo ulos? Se oli P5. Oh, okei. Okay. Niin paitsi, että niin noin nyt P3, voi vittu. Joo, se on siis toi Merk, joka ajo ulos. Joo. Ei toi roskaa nyt ihan kauhean kaukana, kun se näkyy tuo. Hyvää jahtia. Coming up on a slower class car. Gardner behind is now 2.8 seconds. Tää yrittää pitää toi takana oleva irti imuista. Toki voi olla, että se on mua oikeesti nopeampi, mutta... vaan mennä saatana aikaisin tossa kaasulla. No kyllä se vaan on otat tuota Aramrossia mun mielestä pikkuhiljaa kalat kiinni. Eikä nyt edes ihan niin pikkuhiljaa, se oli melkein 15 sekkaa edellä. Toki siellä voi olla nyt joku GTE-tulppa sit. Kohta. Joo. Mitäköhän toi yritti? Joo. Left side. Clear left. P5. Gardner behind is now 5.0. No,
yhden vittu. Yksi ehditään ohittaa ehkä. Jaa, ei sitäkään. Slower class car ahead. Clear left. Ehtisikö tämänkin ohi? Ehti. Sillä varmaan tuli pieni jännä kokka. Ei, mutta se joutui jarruttaa niin paljon aikaisemmin, niin... Sitten mennään heittämään ohi. Jaha. No onneksi noi tulee varmaan tuohon seuraavaan suoraan. Ja vittu, mä nyt vasta huomasin, että Adam Rossinilla on kato vaihtunut kuljettaja varmaan, niin toi 1.2K kuski. Joo. Niin sen takia se on varmaan niin vitu hidas. Voi olla. Vittu, tuolla on tommonen, mutta se on se tää Dalla tulppa. Kai. Ja sit siellä on se yksi Rossi. Joo. Kato, kaikki muut varmaan veti sen 3 stinttiä vaan. Joo. Oi, ei vittu tullut. Eikö? Ei. Mitä vittua? Äijäkö munkittaa niin kovaa, et huppuu? Slower class cars. Vittu. Ui, onko toi ihan vitun tyhmä? En mä tiedä, mutta en mä uskalla ottaa edes tähän kohden leveäksi. Tuolla Rossilla on hyvä safety rating, niin oletan, että sen uskaltaa ehkä ohittaa vähän tiukemmin. No, joo. Slower class car ahead. The next car is Ross. Ei antanut tilaa. Eikä sen olisi tietysti tarvinnut, kun sai paskan lähen tähän. Siinä vaan tulee just tommonen ihana tulppa. Joo. Jätä se siihen, niin se joutuu joku vittu. Yritys on kovaa, sanotaan näin. Joo. Se varastaa, kun se on selkeästi hitaampi. Left saa clear left. Good move. Miks sä päästet? Se voi vähän aikaisemminkin päästää. Niin, sillä... Ihan vaan... Jossain 3 mutkassa peräkkäin tulee rinnalle. Niin. No siinä on seuraava. Joo. Paljos meillä on bensaa? 3 kierrosta. 5 kierrosta. Niin paljon. 5-7 pakkoa.
Tää oli aika paska nois aasilla siipiri. Tää se meni varikollekin vielä. Joo, niin oli siipi paskana. Joo. Takasiipi. Se on nyt 5.5. Tai kohta varmaan vaihtuu 5.5. Joo. Ei tässä pysty oikein säästämään. Mä oon vähän kuitenkin nostanut. Joo, 23.9 litraa. Ja sitten, no, tää ei oo ihan paikkansa pitävä, koska kaikki muut on vaihtanut renkaat. Joo. Mut meidän vauhti on ainakin helvetin hyvää. Joo. Hiukan tippuu, kun vähän tuu rattiin. Nyt ei ihan Joo, nyt ei tahto ihan kääntyy. Joo, mä en ihan hirveesti mennä ajellu ennen. Tälleen vaan se ennen tota kisoa. Joo. Nyt voi alkaa tulla vähän pimeämpää. Se on hyvä, että mä pääsen kohta, koska ei sitten ihan vielä pilkku pimeä. No en mä melkein oli silleen, että pitäisikö tässä nyt vetää vielä viides putkeen, kun tää ei mene mihinkään. Voi olla, että noin renkaat loppuu yhtäkkiä. Se voi olla. Voit sä vetää, mä voin kyllä sanoa, että mä vedän 5 putkea vittu. Joo, ei. Vaikka renkaat kestäis, ei vittu jaksa. No ei, kun mä mietin vaan sitä, että tossa ei mitään järkeä sit ajaa jotain yhtä stinttiä sen loppuun, ellei sitä hotlappaa ihan sairaan kovaa. Mut toisaalta se onnistuiskin ehkä nyt, kun on hyvä tuntuma. Joo. Mä en tiedä, kuinka paljon mahtaa olla tuo radan lämpötila sit, kun oikeesti pimeetä. Ja voi olla, että sä pääset 5 stinttiin. Sit lopuksi. Make him do all the work. Focus on your exits. Right side's clear. Tai niinku pääsis siis. Ahaha. Vittu kun mä katoin vielä, no nyt se menee pitille, et hyvä. No niin mäkin, niin mäkin. Slower car ahead, he's the class leader for these guys. Kuka se saatanasta tulee takaa? Ai mörkki on ottanut kiinni yhtäkkiä, ihan vitusti. Ei yhtään erikois. Vittu, nyt tuli slowdown. Kyllä ei tarvi olla kuin boostaamassa sen melkein niin. Niin. Left side. Mä ehdin boostilla 10% ennen kuin se näkyy. Joo. Noin, siinä se oli. No, tässä voi sitten roikkuu mukana. Tässä on hyvä imo. Se menee varmaan pari sekkaa kovempaa. Jos menee. Mitäs sun kierrosajat nyt on? Kato taas. Tuolla on jotain
kolme. Oho, sulla on muuten kierros ajat tippunut aika paljon, tai sen kun noussut. Niin, no se johtuu siitä, että tossa on ollut koko ajan liikennettä, ei mulla ollut yhtäkään puhasta kierrosta. Joo. Tää on niinku eka, joka on edes lähellä. Ja 1.315. Joo. Börkki vetää tasasta 3.12. Siitä se ero tulee heti. Siis kun... Mä en tiedä, mutta mun mielestä mulla on tässä ollut koko ajan vaan sellaisia kierroksia, että joutuu väistelemään porukkaa. Joo. Joo, kolme kiekkaa. Melkein olisi saanut säästämään 4. Mä näytin tossa maaliviivaan niin 3.6 kierrosta. Vittu. Toisaalta ihan yhtä kusessa se on, koska tuolla on TGT. Ah, ei se ollutkaan edes Jos se on oikeesti, niin sekois mutta se vitu hitaat noin tallarat. No kun ne ei kiihdy yhtään. Car left. Clear left. Mörkki pääsee ohi säät varmaan. Ei riitä. Ei no, sekään pääse. Pääsee helposti. Oho. Ei ollut lähelläkään. Ei, mä vaan katsoin Dallaralle vähän ohjelma. Juu, niin oli. Mä näin onneksi, että silloin... Joo. Muuten olisi käynyt huonosti. Erittäin huonosti. Mä ihmettelen, että sä oot pidetty se hansas. Got 10 minutes of fuel remaining. The gap in front has increased to 1.8. Mennään yleensä, kun tää on... Fartseisit kattelee, että jos se auto näyttää siellä, että se on oikeesti pahasti poikettain, niin se on sit oikeesti poikettain. Mennään tänne, yleensä tää ei näytä niitä, se on se pikkuvirheitä. Se on hyvä, että sä ajat täältä yhdestä intin, niin sä saat hiukan näkymää tähän pimeällekin. Vaikka joo, tää on ihan hyvä. Vaikka se ihan niinku pimeä tie loukkaa. Mörkki tuli varikolla.
Joo. Hetkone. Miksköhän? Ei sen pitäis vielä olla mun mielestä Marikoa. Jos ne ottaa jotain repeerejä. Joo. To Ross, behind is increasing. It's now 5.1. Joo, ei tässä oikeastaan muuta. Tän stintin jälkeen on kyllä sen takia pakko vaihtaa, että ei pysty enää keskittymään niin hyvin. Joo, mä huomaan, se näkyy. Tai lähinnä noin nopeat menee enemmän arvailuksi kuin sellaiseksi, että se vaan menee siitä. Joo. Joo, vaihdetaan vaan, ei tässä ei pysty vetämään enempää. Valitettavasti. Joo, ei mun mitään välttämättä tuojama. Joo, se olisi vain kilpailullisuuden kannalta ollut ihan äärettömän hyvä, mutta ei voi mitään. Okei. Takana tapahtuu näköjään. Se on toi vitu Didieri, mikä huutali sullekin siinä, kun sä menit sen ohi. Aha. Oho. Käytiin hakemaan vähän hiekkaa mukaan. Joo. Hiekkaa vakoseen, niin mukavampi ajalla. Juurikin. Lower class car ahead. Kiitos herran, että tää tulee tässä. Mä en enää kertaakaan halua ohittaa tuolla Porschen mutkassa. Joo. Ross, it's getting closer. The gap's now 5.5. Vielä yksi. Yksi vielä. Joo, ja tässä on kyllä oikeasti vielä tää, että kun tää muuttuu pimeäksi. Se ei auta sen keskittymiseen hirveästi. Coming up on a slower class car. Ettei nyt vaan sattuis mitään. Noniin! Ui! Jep. Jaha. Onks takana mitään tilanne? Kaks sekkaa seuraava. Onko? 4 sekkaa. Joo. Ruu tuli lihapulla. Ratti on 180, no ei oikeesti. 90 astet vinossa. Joo, tota juu. Se dallara käänsi kylkeä. Eiks niin? Se veti leveeks. Ota tovi. Tosta vaan toi vaan menee huonompaan kuntoon. Jos sä vedät on nyt seinää. Juu. Ei, tää ei ees kiihtynyt. Tässä olisi mennyt pidempään kuin tovilla.
Joo. No, ei se mitään. No. Tää kisa nyt oli jo muutenkin tämmönen. Se ei mun mielestä ole hyvä. Mä nousin takas P5-seksi. Hyvää ajamista. Se nyt on aina positiivinen. The leader, De Jong, is pitting. Sun kanssa on hyvä ajaa, kato, kun ei tarvi jatkaa kisaa enää näitten jälkeen. Niin, mutta ei olisi kyllä yhtään leveämmäksi itse voinut mennä. Ei, ei. Ei, sä olit kyllä ihan reunassa. Toi mennä kattoo oikein toi itekin. Uusiks. Joo, siis se, mä en tiedä miksi se tuli tosta leveäksi. Se oli menossa eka niinku sinne sisälle. No niin, sitä mäkin katsoin, se oli ihan tuolla sisäreunassa. Sit se vetää tosta ihan suoraan vaan vittu leveäksi. Joo. Joo, siis se on tosa ihan selkeästi menossa, niin sit se yhtäkkiä oikaisee. Voi perse. No joo. It is what it is. It is what it is. Mä voin kertoa, että toi ei sit tuu kuntoon tosta. Toi on joku puolen tai 30 minuutin korjaukset vähintään. Jep. Mä käyn nyt kurkkaa, mitä ei sanoo. Joo, no siis... Vittu kun mä voisin näyttää kuvaa, mutta se ratti oli siis yli 90 astetta vinossa. Joo. No hei, nyt voi syyttää noita, kun ne jinksas, että tänään on hyvä päivä. Joo. Sanotaan, että olisi pitänyt hakea siitä, mä miettisin, että pitäisikö hakea kaljaa. Kun mä tulin kotiin päin ja... Mä että ei, kun se kisa, että en mä kumminkään jaksa tänä kisan jälkeen juoda. Ja... Oi vittu, olisi pitänyt sittenkin. Mulla on onneksi yksi lonkero tuolla. On mullakin tuossa, on tuo rommi, tai no mun ja mun, mutta rommi kumminkin, niin... Näinköhän mä nyt joku se tovaa sitä? Joo, se on ihan vitun paskana. En mä näe, en mä pääse autoon. Ei, joo. Gardner is now in the lead. Katsotaas, mitä se sanoo. Sammu tässä auton. No, mulla ei oo edes sammutusnappi varmaan painettuna. Se on jossain näppäimistössä varmasti, mutta... Se on I. Joo. Joo, mä käyn vähän kattoo, mitä toi naishenkilö tekee tuolla. Se on varmaan kyllä mennyt nukkumaan, kun silloin aamulla aikaisin, mutta... Joo, mä katson, jos tossa nyt mitenkään inhimilliset reparit mä ajan vielä, mutta noin... Mä kyllä luulen, että ei mitenkään ajokuntunut enää. Joo, en mäkään usko. Tää taisi olla... Että... Joo. De Jong is now leading.
paljon tuli korjauksia? 12, minä vaan. Oho. Ja optionaale, tai siis niinku yhteensä 12 minuuttia, oliko se joku 9 minuuttia vähän vajaa niinku rekuireita ja vähän vajaa 3 minuuttia optionaale. Joo, katsotaan. Joo, en mä kyllä usko, että tätä kannattaa enää jatkaa. Siis jos ratti on yhtään vinossa, niin ei, ja jos se ei kulje suoralla yli 300, niin ei todellakaan. Joo. Joo. Mä tuun ihan just takas, pakko käy vessassa. Joo. De Jong is now leading. The car in front is pitting. Gardner is now in the lead. Oh, paljon vielä jäljellä. 3 nelkät required. Ja paljon optionaa. 250. Okei. Okay. Tiputaan viimeiseksi vissiin. Ei täällä on ehkä jotain. Ei kun täällä on täällä 4 keskeyttänyttä. Joo. Ei se on pakko se on pakko ottaa nuo optionaalit, jos meinaa, että menee vähänkään mihinkään. Joo, niin jo. Tän kanssa ei voi kyvittu jättää mitään. Joo, ei me olla vasta kuin yksi kierros jäljessä. Joo. Niin, me jäädään 3. De Jong is leading the race. 4. No 4.
kohta ollaan kaksi kierrosta jäljessä. Mennään 6 minuuttia yhteensä tähän pittiin. Joo. Saa nähdä millaista muuten sit kun tulee se... Onks se nyt sit vittu Bemari se... Uusi hybridi... Joo. Mikä se odotan on? Kyllä hyperkaari se on. No LM... Eikö se ollu LMH vai oliko se LMDH? Kumpi se on LMHDH. Niin, en minä muut vittu. Se on kuitenkin sillä, että sen pitäisi debuuttaa siihen Daytona 2.0. Niin. Le Mans Daytona hybrid. Just se. Se on, eli LMDH. Kun sen pitäisi olla vain joku 2-sekkaa kierroksella tai 3-sekkaa kierroksella nopeampi kuin noi vitu Darrow-kalat. Joo. Hyvittu. Niin, sit sä joudut joku vitu LMP2-senkin saa vielä kilpaa. Jep, jos se on tosi nopea ja saat hidas. Niin, tai... niin mieti. Joku semmoinen, joku top splitti. Saat niinku, niin siinä tota, Bemarin luokas tyyliin vittu hitaimpia. Niin sieltä tulee LMP2-set. Ohi. Niin, niin. About. Suurin piirtein. Niin, eli toisin sanoen, sä joudut oikeesti ajamaan, et sä et jää vittu LMP2-sena. Jep. Simo laitto. Jospa se ei edes tajunnut, että takaa tulee tuulen nopea. Fea. Kyllä. En tiedä, mutta siinä on mun mielestä ihan hyvä vauhti kyllä sun päälle. Joo, mutta ei voi mitään. Jos mä olisin mitenkään pystynyt mätsää sitä, en mä alkuun ainakaan olisi pystynyt, mutta sit kun pääsis semmoinen vauhtiin, niin mä luulen, että siinä olisi voinut tota, taistella hyvistäkin sijoista. No mulla on tullut aina tällaista 3-12, kun on pystynyt ajaa normikierroksi. Joo. Niin kuin nyt lopussakin. Mä taisin... Mitäköhän mä sain? Olisinko mä 3.13 saanut itse parhaimmaksi eilen? Eikö milloin ne reitit oli? Niin. Mulla on kyllä silleen, että mulla tulee aina kisoissa vähän snadisti kovempaa kuin mitä treenivauhtia. Joo. Mitä mä tainnut, siis kaapissa mä vedin heti joku 3.13, mutta mä sit kun mä olin tuolla treeneissä, ei vaan jotain jostain. Joo, mäkin vedin kaapissa siihen 11, mutta ei se lähtenyt näissä olosuhteissa sit. Joo. Joo, mutta mä olin tossa Joo, mä olin siis menossa tossa niin ulkokautta, kun vaan on mahdollista mennä. Ei, tossa ei oo niinku mitään, mitä ois voinut tehdä. Niin siis katoiko sitä replaa nyt? Joo. Niin, sä näet, että se on ihan selkeästi, se on menossa sinne sisälle. Sitten se yhtäkkiä päättää, sä oikein näet se sit auton liikkeessä, se yhtäkkiä päättää tulla sittenkin sinne ulos. Jep, siis se on tossa, se kääntyy sinne ihan sisämutkaan, sit yhtäkkiä pam. Joo. Kylkää. Erityisesti niinku meidän näkökulmasta. Joo. Mut eikö sä ollu ihan selkeästi siinä rinnalla? Joo? Olin siis. Joo. Jos tota kattoo, niin siinä kohtaa, kun se kääntää ulos, niin sen spotterin pitäisi sanoa, että mä oon rinnalla. Joo. Tai no, se on rajoilla, mutta niinku silti sen pitäisi tietää, että mä oon tulossa. Joo. Ei tossakaan, siis sit vielä, kun jos sä ois edes niinku reagoinut sun siihen spotteriin. Joo. Niin me oltais niinku ehkä koskettu ja tyyli mä oisin kolahtanut tohon toiseen seinään vähän sen, jos ois joutunut tehdä joku korjausliikkeen. Mut kun nyt se tuli suoraan kylkeen, niin ei tolle voi niinku mitään. olis voinut muuten ehkä ajaa vielä viidennä. Meillä on huonoin rengas 67. Joo, no siis se ensin kääntää tonne. Joo. Sit keskellä mutkaa se suoristaa kokonaan rati. Okay. Niin sulla se, niin sulla näkyy siinä ratti, joo. Niin. Mulla on ratti päällä, kun mä katon niitä valoja siitä. Joo. Mut mulla on sillä, että se ei liiku niinku omassa kokpitissa ollenkaan. Joo. Joo. Siis ei tossa on muuta, mut jos se olisi jatkanut kääntymistä, niin kaikki olisi ollut hyvin. Mut kun se suoristi rati. Joo.
Mitä vittu se ajatteli? Mä en keksi mitään muuta kuin se, että se spotter ei ehtinyt huutaa, että sä oot rinnalla. Ja se oletti, että se voi tulla sinne. Mm. Mut sit niinku... Silleen, että no... Mut kun sit luulis, että sillä on joku spotter, joka huutaa, että sieltä on tulos nopeampia autoja. Niin. Mut toki en mä tiedä, mikäköhän sen... Vittu, kun mä hyppäsin jo pois siitä. Et mikä sen tota reitingi oli? En mä muista. Koska jos se on joku alhaisen reitingin uhka, niin ei se välttämättä tiedä, vaikka se olisi joku 2,5 tonnia, niin ei se välttämättä siltikään tiedä. Hei, haloo, käynnistä se auto. Joo, mulla on ratti ihan vinos. Ei. Joo. Se on siinä. Tuliko sulle, että mulle tuli ainakin, että meillä on black flagi? Joo, mä vaan, se tota, mä heti kun mä lähdin siitä, mä huomasin, että oli ratti ihan vitu vinos. Joo, mulle tuli, että on black flagi. Juu, speeding a bit. Kiko Santos, 3,5 tonnin kuski. Ajoiko se meitä päivä? Joo. Ja sit tuolla se painaa edelleen. Siis pyörähtikö se sitä? Ei, se vaan heitti meidät narniaan, tai niinku, me mentiin melkein katon kautta ympäri siitä seinän kautta. Joo. Siis toi on tota, ratti oli edelleen 90 tota. ne on käynyt pitillä. Niitten pitti on kestänyt 2 minuuttia pidempään kuin normaalisti. Joo. Et kyllä se sai siitä jotain damaa. Ihan oikein niin. Vittu. Oho, semmoset sieltä tänään. No, jätetäänkö me tähän tää vai? Joo, mä sammutin jo. Joo.